Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tää auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotenkaan ei muuta kuin leka käteen tekemä autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Tällä kertaa tehdäänkin oikein suihkupakuun ja asennetaan erotteleva kuivakäyvänä Tiny Separate tähän autoon. Tämän video on sponsoroinut Separate Oy. Lisää infoa kyseisestä firmasta löydät infoteksteistä. Menee kyllä taas niin perskuta tiukaksi, jos miettii, että täältä tulee tämä Webasto-ilmastointi, sitten keittiön viemäröinti ja sitten takatilasta, kun otetaan tonne niin kuin vesiviä, niin se on varmaan apot tätä putkea. Niin eipä sinne paljon pelivaraa jää. Näin, nyt ollaan saatu pohdittu ja mietitty ja rakennettiin tosiaan tukikehikot ja nyt me piirrettiin se vielä tänne, miten se pitää kasata. Elikkä tää tulee tänne sitten näin ja vesiletkut, viemäri tulee tohon kohtaan, vesiletkut liikkuu tää sisemmän reunaan tai ulomaan ja Webaston lämmin ilma tulee pöhöttää apot tänne etureunaan. Se lämpimä ilman tähän otan kun tonne. Ja tonnehan pystyy sitten tekemään jatkoliitoksia. Nostaan tää demoksi tuohon paikalle. Koitetaan tuolla kiristää tätä vähän, kun tää on löysä. Elikkä näköjään tää suihkuallas on vähän vinkkelissä vaan. Tai sitten toi suihkualtaan pohja on muuten vino. Ja niin sanottu ongelmakin löytys. Tää on pieni tämmönen nyppy tässä valussa. Ja sit kun kattelee, missäs kohtaa sä näytit? Tossa kohtaa vai? Joo. Tossa on tommonen pieni painausjälki, niin siihen kun tekee pienen sloven, niin sit se uppoo sinne. Sitten lähdettiin rakentaa runkoa tonne suihkuun. Ja mä käytän runkona tosiaan vesivaneria, 4 millin vesivaneria. Ja sit se maalataan vielä tartuntamaalilla ja sitten vesikestävällä maalilla. Semmoinen tuli yhdestä kaupasta ohje niin kuin suihkun rakentamiseen, niin mennäänpä sillä. Ja mutta kun taas saat soimaan ja mittavirheet tulille, niin saadaan jotakin aikaa. Noin, eka palikka oikeastaan tehty jo. Meillä on tämmönen sapluuna tässä, mikä on tuon vanhan seinän kaarevuus. Sillä me saadaan tarpeeksi tarkaksi toi niinku kaarevuus tohon. Ja sen jälkeen kun me ollaan se kerran sahattu, niin me työnnetään toi levy seinää vastaan ja sitten me tehdään kynällä siihen uusi hyvä, mikä muotoilee enemmän sitä seinää. Ja sitten me ollaan otettu aina 5 senttiä leveämmäksi sitä levyä, että meillä on sitä sohlausta ja säätövaraa siinä. Edeltävää levyä taidettiin leikkaa 4 kertaa vai? Vähän semmoista. Aika monta kertaa. Et ei ainakaan kovinkaan nopeat hommaa. Tähän tulee semmonen niinku aaltomainen laatta, semmonen muovi 3D-teksturi päälle, niin tän mä suojaan täältä nämä sahauslinjat, mutta muuten mä en ajatellut suojata tätä, kun tää on kumminkin vesivaneeri, niin se kestää. Ja sit kun siellä tulee vielä se muovipinta päälle, niin ei varmaan mene piloon. Vesivanneri, 2 primeri ja märkätilamaali, niin ihme jos menee vesi läpi. Noin, vihdoinkin päästiin suihkuun seinään pystyttää. Elikkä runkotolppa mikä tässä on, niin mä liimaan sen tähän kiinni tuolla sikalla. Ja sit mä puristan tonne väliin lattiaa vielä silikonipätkää. Sellainen. Eikä se siitä ala muodostumaan pikkuhiljalle ja vihdoin ja viimein.
pitäis naputtaa seuraavaksi toi toinen seinä tonne pystyyn. Elikkä varmaan me heitään vähän silikoonia sinne taas tonne alas ja lähdetään puristaa sitä tonne paineistamaan kiinni niin sanotusti. Aika mukavaa, kun vihdoinkin alkaa ottaa tää auto niin sanotusti muotoa tai semmosia harppausasteita huomaa, että on jotakin tapahtunut. Täällä on aika monta kohtaa ollut semmoinen, mitä pitänyt nysvätä ja tuntuu, että ei etene millään. Sitten pistäänkin liimauksen tämän suihkun käytävänpuolinen seinä. Eli tää oli vesivaneri 4 millistä ja sitten se on maalattu 2 kertaan. Ja sitten siinä on pistetty tartuntapohja maalia vielä. Ja käytännössä siinä on 4 pinnotetta. Ja nyt olisi tarkoitus vielä tänne suihkun sisälle pistää muovilistat. Ja sitten tonne takaseinä, kun on toi vesivaneri tuo vielä, niin siitä mä jatkan sitten tuolla semmoisella 3D-tekstuuri muovilaatalla hässäkään siitä vielä ylöspäin. Saadaan suihku valmiiksi. Mutta seuraavaksi mä liimaan nää tonne suihkun kulmiin. Niin mä syön housun, jos se joskus vuotaa vettä. On tämmöstä länkkä 3D-tekstuuriseinää, mikä näyttää about tuolta. Elikkä julkin sitä liimaan tonne, mä huomasin, että mä oon tilannut sitä liian vähän, tai sit joku ajatus mukaan käynyt, niin se tuntuisi vähän loppuvan kesken. Mutta eka itku markkinalauta, kun pistää vaan liimatörrö soimaan ja jatketaan asentamista. Meillä on reikä. Elikkä mun tulee semmonen suihku, mikä sekoitin käytännössä tulee tohon reikään ja niin ees pois. Sitten tehdä siihen pieni kosteussulku vielä tohon kohtaan, niin sit se olisi aika bonus. Sitten alettiin tekemään suihkun valaisua. Idea valolippaan tuli siitä, kun seinämateriaalin vaan loppui yksinkertaisesti kesken. Jotenka sopivaan kohtaan tuli ledit seinävalaisua varten. Kattovaloksi laitoin sitten yhden LED-baarin, jonka eteen tuli akryylilevy hajottamaan valoa. Ja levyn kiinnitin varovasti ruuveilla niin, että levyn ja tukipaakin väliin tulin hieman tiivistä nauhaa puristamaan levyä tasaisemmin palkkeja vasten. Levyn päälle sitten tein ohutvanerista koristekuvioon ja kuvion keskelle netistä tilattu puukoriste kruunasi kaiken. Ja nämä kaikki kiinnitin sitten suoraan pienillä määrillä liimoi tuohon levyyn. Sitten päästäkin laittaa viimeinen koristuspaikalle. Sitten seuraavaksi asennetaankin tää WC-pynttö autoon, jotenka let's do it ja kurkataan saman tien, mitä sieltä paketista löytyy. Paketti sisältää yhden hyvän manuaalin, missä on selkeät ohjeet ja tavaraluettelo. Mukana tulee myös kosteuden poistajia, biopusseja ja biotabletteja, jotenka pyntyn pystyy ottaa asennuksen jälkeen saman tien käyttöön.
Pönttö on varustettu 2 säiliöllä, isompaan hätään ja toinen virtsalle. Kumpikin näistä on helppo tyhjentää. Mainittakoon merkkivalosta, joka syttyy, kun on aika tyhjentää virtsasäiliö. Paketin mukana tulee yksi 40 cm pätkä 50 mm putkea ja 90 asteen kulmayhde, mikä mahdollistaa ilmastointiputken asentamisen joko sivuille tai suoraan taaksepäiten. Putken päihin tulee vielä ötökkäsuoja sekä sadesuoja. Mukana on myös sähköliitännät, joista toisen voi kytkeä suoraan 12 watin akkujärjestelmään ja toisen verkkovirtaan. Säiliöiden päälle tulee niin sanotusti sisäkansi, joka on varusteltu lavoilla, jotka siirtyvät syrjään, kun pyntyn päälle istuu. Ja myös tähän asennetaan vielä sisäsuoratin, mikä estää roskien joutumisen tuulettimeen. Kun pönttö lähdetään asentamaan, on hyvä katsoa ensin auton alle, ettei siellä ole edessä muun muassa runkopalkkia tai muuta tekniikkaa. Tämän jälkeen teipataan sapluna lattiaan kiinni ja porataan kuppiterällä läpireikä ilmastointia varten. Reijän paljaat peltiosat on hyvä suojata maalilla ja putki on hyvä massata Sikaplastomer 70 putulimassalla. Pönttöä nostettaessa paikalla on hyvä olla apukädet messissä. Toinen pitää putkesta kiinni auton alla ja toinen nostaa pytyn paikalle. Seuraavaksi voitkin liittää pytyn sitten sähköihin, joko 12 voltin akkujärjestelmään tai sitten verkkovirtaan. Itse kytkin pyntyn niin sanotusti hubihakkuihin kytkimen kerran. Tämän jälkeen voit porata pyntyn kiinni seinään ja lattiaan. Tällä kertaa me kiinnitimme lattian 3-puolisella 3M 2-puolisella teipillä. Seuraavaksi pitäisi asentaa toi suihku tonne loppuun, eli lähdetään sitä sitten räpläämään tonne seinään kiinni. Sitten päästään vihdoinkin vetää tätä paikalle ja valittiin sen takia tämmösen suihkuun tähän, että mä saan köyhän miehen ton sadesuihkun tänne. Pistäis toi vielä tonne paikalle. Noin. Sitten nippelit takas paikalle. Toi lukituspalikka tonne. Noin. Nyt meillä on köyhän miehen sadesuihku. Tommonen. Sitten pitäisi vielä tohon kohtaan porata ilmastointiluukkuun. Sen mä teen joku toinen kerta. Tai sit kun mä saan ne osat. Sitten pitäisi vielä seuraavaksi asentaa suihkuverho tähän ja lattiakaivoon. Noin. Nippeinappeet tohon, niin sit suihku on valmis. Sitten viimeistellään juuri suihkua, eli siihen tulee sitten se suihkuverho, mitä mä varmaan monessa muussakin jaksossa on sanonut, että suihkuverhoa ei tule piste, mutta nyt tulee. Ja rakas äitini tuli ja hän ompelee sen siihen sitten kuntoon. Ja just katsotaan, että millä tavalla me mallataan tätä tänne. Ja mulla olisi se idea, että sit kun tää suihkuverho valmistuu, niin mä piilotan tänne magneetit tänne suihkuverhon sisälle. Ja plus tähän niinku oviin, niin sitä kiristyisi tuohon tiukkaan magneettien kanssa, ettei se jää niinku roikkumaan. Nippuliko se sinne jo? Näin, tämmönenhän suihku sitten tuli. Ja vielä sit kun aletaan viimeistelemään paikkaa, niin, tai pakua, niin pistää vielä tänne kiinnitys. Ja kiinnittää sen
verhon tänne näin, niin sit tulee toinen pieni sisustuselementtikin. Ja sit plus tänne tulee vielä ne magneetit. Tänään kun on sunnuntai, niin ei ole kaupat auki, niin pitää hakea sitä seuraava kerralla. Näin. Kiitos kun tsekkasit video ja laitahan videokanava siis tilaukseen, niin pääset näkemään loputkin pakuhommat. Ei muuta kuin ensi kertaa ja kiitos ja se on moro.